tehtävä 165. Eduskunnassa 200 jäsentä valitsee keskuudestaan 3 eri näitä luottamustehtävä puhemies, varapuhemies ja toinen varapuhemies. Ja nyt kun katsotaan kuinka monella eri tavalla tämä voidaan tehdä, niin tämä tuloperiaate, niin me saadaan ensimmäisessä on vaihtoehtoja puhemiesessä niin 200 erilaista. Kaikista voidaan valita. Nyt kun puhemies on valittu, niin jäljellä on 199 edustajaa, niin niistä voidaan valita se varapuhemies. Ja toinen varapuhemies, niin jäljellä enää 198. Eli kaiken kaikkiaan erilaisia puhemiehistöjä on noiden kertolasku, ja se antaa, että niitä on 7 880 400.